olin tässä ryhmässä sen takia, että mä olin monta vuotta Irlannissa, jossa mä olin tämmöisessä samanlaisessa pienessä ryhmässä, vapaassa teatteriryhmässä. Ja sit kun mä tulin tänne takaisin tänne Suomeen, niin eikä ollut mitään tekemistä, niin oli pakko keksiä jotain kivaa. Ja tähän me sitten innostuttiin ja aloitettiin sillä rakastajalla ekaksi. Ja siitä se sitten sai alkunsa. Ja tää meidän ryhmäkin sai nimensä. Rakastajateatteriryhmä. Tänä iltana Kukansaari Nuotio. Original Galleriassa kello 22.15. Lippuja saa vielä ovelta. Juha Siltasen 3 Se syy, minkä takia mä oon rakastajateatteriryhmässä, niin lähti ihan semmosesta perusasiasta, kun oli halu ja tarve tehdä ja sanoa vähän enemmän kuin ammattiteatterissa tai laitosteatterissa saa. Eli oli mielessä niin paljon asioita, mitä olisi halunnut sanoa ja tehdä, mutta se ei taas onnistu tuo laitosteatterissa sillä lailla, että tässä me saadaan itse valita ohjelmisto ja aika pitkään olla kokonaan vastuussa siitä. Ja kyllähän se myös semmoista hyvin itsekkäistä lähtökohdista kans lähti. Että halusi itse vaikuttaa mahdollisimman paljon siihen, mitä tekee. No joo. Näkemiin. Joo. Mitä sä naurat? Eiku. Yksi semmonen kouluaikainen juttu, että rakastavaiset vois sanoa, että naimisiin. Miten niin? No, sillä lailla, että näkemiin ja naimisiin. Sillä lailla tajuut sä. Joo. Niin, no mä oon tässä ryhmässä oikeastaan, tai ensiksikin sen takia, että mua on pyydetty tähän. Mutta mä en ole oikeastaan ainoa tästä ryhmästä, joka on näiden juttujen aikana, ainakin kun minä olen näissä ollut, niin tehnyt myös ikään kuin leipätyötäni Porin teatterissa koko ajan. Tämä on ollut mulle vähän niin kuin semmoinen harrastus. Mutta se, mikä tässä kiinnostaa, on se, että nämä jutut, mitä on tehty, on ollut sen verran erikoisia, että näitä tuskin olisi koskaan saanut tehdä niin sanotussa laitosteatterissa. Mulle kävi niin, että mä jouduin eläkkeelle. Sitten noin kaksi hullua tuli onneksi ja sanoi, että ruvetaan tekemään työtä. Ja niin me sitten ruvettiin, ja tää on ollut hirveän kivaa. Maailmankantaisuus. Se oli silloin 91 syksyllä. Alkoi varmaan kaikki siitä, että mä olin työtön ja mulla ei ollut mitään tekemistä ja mun oli pakko saada itselleni jotain mielekästä tekemistä. Niin mä otin Tanneria Rievelistä kiinni ja sanoin, että tehdään tämmönen Pinterin näytelmä kuin Rakastaja. Ja sitten me mentiin ahdistelemaan Hilkkaa ja pyydettiin Hilkka siihen ohjaajaksi. Siitähän se sitten sai alkunsa. Mutta ajateltiinko me mitään jatkoa? Ei. Ei me silloin vielä. Sitten vasta kun huomattiin, että ihmiset oli niin innostuneita, että me oltiin ihan yllättyneitä. Joo, en ainakaan minä, joka prokkiksen kohdalla ajatellut, että ei tästä tule varmaan mitään. Niin, ja sanonutkin sen vielä ääneen. Niin. Ei silloin se, mä oon ollut aina suunnattoman hämmästynyt, että jaha, tässä näytellään. Ja sitten kun sinne on tullut ihmisiäkin, niin mä oon... Onko tämä ihan totta? Kukku! Jees! Bravo! Siinähän on! Yeah. All right! Kukku! Jet! Ostaa pari pilveä! Pilviä myytävänä! Tai osta valtameri! Valtameri! Vettä myytävänä! Princess! Juu, kyllä! Rahaa! Niin, no noin. No sikäli tässä on hyvin, että me ollaan parina vuotena saatu sen verran ilmeisesti uskottavuutta, että tuo pääkaupunkiseudullakin meitä aika pikkuhiljaa on niinku ruvettu uskoon, että esimerkiksi opetusministeriö on aika pitkälle antanut rahoitusta tähän
ja samoin läänin taidetoimikunta. Sitten me ollaan siitä tota noin, niin alusta saakka me lähdettiin kiertämään sponsoreita. Et se on hyvin, hyvin tärkeä. Me saadaan sponsoreilta, kaupallista sponsorilta saman verran kuin Porin kaupungin tuki. Et sikäli. Ja tytöt kaikki mä hurmaan vaan. Ei löydy mua parempaa rahaa rauhoittaa. Rahalla valtaa saa. Rahaa rauhoittaa. Kiva on pettuttaa. Ja vähän huikuttaa. Lukku! Osta hyvä auto! Lukka! Se mihin on törmännyt tässä, mitä ei ole tuossa niin, kuin niin sanotussa laitosteatterissa tullut ajatelleeksikään koskaan, kuinka kallista niin kuin mainostaminen on. Niin. Kuinka kohtuutonta se on siinä mielessä, että kaikki raha oikeastaan, mikä jostain jutusta tulee, niin menee siihen, että saadaan mainoskulut peittoon. Niin eihän se ole niin kuin, se on ihan järjetöntä. No siitähän just äsken puhuttiin, että kun nyt ollaan tätä rusinapulaa mainostettu siis hirveästi, että vähän katsottaisiin, että yleiset tutkimukset, mistä ne on saanut tietoonsa, että niin, osaisi vähän suunnata sitä markkinointia sitten. Että ei sitten turhaan laittaa rahaa mihinkään semmoiseen turhaan, että markkinointi tietysti on tärkeää ja varmaan tänä päivänä vielä tärkeämpää kuin ennen, mutta että osaisi jotenkin suunnata sen niinku oikeaan kohteeseen. Ja just, että kun ei niitä rahoja sillä ylemmäärin ole, että ei nyt voi kaikkia apurahojakaan siihen laittaa, että mainostetaan. Mutta suurimpia tuotantokuluja, niin kuin muualtakin mä sitä kuullut, siis vapailla ryhmillä, niin on markkinointikulut. Se tässä on ollut ihmeellistä, että ihmiset on ollut hyvin valmiita auttamaan. Tysihan silleen, kabareihinkin tuli esiintyjä Helsingistä. Ja kaikki talkoilla. Ja kaikki talkoilla. Ja Sari Nuotio on Kimmo Kahra ja Soilo. Joo. Ja et itse ihan Siltanenkin. Aivan oikein. Ja he ovat hyvin kysyttyjä ja kiireisiä ihmisiä. Niin siitä huolimatta ne oli valmiit tulemaan. Se on ollut jonkinmoinen, kiva. Huomannut jonkinmoinen yllätys jossain tuolla Helsinki-Tampereen linjalla, että Porissakin tapahtuu jotain tämän tyyppistä. Kaikki niin kuin siihen, niin Juha saa yhdistää. No sehän olisi jäänyt tänne ihan yksin. Oisinhan mä voinut tulla mukaan. Vaikka mä olisin kyllä mennyt aivan ruvelle. Voiko toi tuntua täällä asti toi kuumuus? Ei oikeastaan. Mut jos meillä olisi vene, niin me voitais mennä katsoa vähän lähempää. Mitä me voitais tehdä? Ois vaan kauheeta olla sivusta katsojana, kun ei voisi tehdä mitään. Kädet suorana roikkuis. Sitä varten on ammattilaisia. Me ei pystyttäisi tehdä mitään. Me oltais ihan auttomia. Uuden rantakaavan mukaan niin näin lähelle rantaa ei saa saunaa rakentaa enää. Toi on sotka. Mä käyn teatterikorkeakouluun ja Kimmo Kahra kysyi, että jos mä haluaisin tulla ohjaamaan tälle pienelle ryhmälle Siltasen tekstejä. Mä oon tuntenut Siltasen hirveän pitkään jo 15-vuotiaasta asti. Ja ne on ollut semmosia haastavia tekstejä, joita on hirveän mukava tehdä. Ja mä tietysti innostuin kauheasti ja lähdin tänne. No nyt on aika sellainen yllättynyt olo kyllä, että kauheita vauhtia ollaan menty ja nyt tämä ainakin johtaa Espanjaan. Niin. Mikä puitteet on kaikkein suuri yllätys. Puitteet on kasvanut hirveän isoiksi ja tarttis varmaan tehdä jotain kohta. Buenos dias. Buenos dias. Buenos dias. A desayunar. Mitä? Por favor. Gracias. No se sai kaikki alkunsa Tampereen teatterikesässä, missä me oltiin vierailemassa Berghoffin Rappiolla.
Ja siellä oli tämmöinen espanjalainen ohjaaja, joka näki sen produktion ja innostui kutsumaan meidät sitten tänne Espanjan kansainvälisille teatterifestareille. Ja sitten vuoden aikana tuli tämmöinen yhteistyöproduktio siitä, että he rahoittaa sitä osaksi ja lähettää tämän ohjaajan tänne ohjaamaan. Lavastus on myös espanjalaisen, puvustus sitten taas Liz Santosin, Suomessa asuvan englantilaisen lavastajan. Ja tätä ollaan niin koko vuosi nyt suunniteltu ja heinäkuussa nyt 5. päivä tulee Adolfo Simon ohjaamaan tämä meidän Uhrivasaran, joka myös on maailmankantaesitys. Tämä vuosi on tällä jännä, että meillä on vaan maailmankantaesityksiä. Juha Siltanenhan kirjoitti ihan sen Sarinuotion meille ja Simo Ojanen. Ja nyt tätä Rodrigo Garcian näytelmää ei ole Espanjassa edes esitetty. Että mä voin kyllä kertoa vai vihkaa. Tämän tarinan todellinen. Sarinan todellinen tarinahan on aika traaginen. Mutta sitä me tässä hyödynnetään koko ajan tässä työssä. Me voidaan ottaa pohjamutia myöden itsestämme kaikki tragedit ja komedit. Kaikki juumorit. Koska hänellähän on se alkoholiongelma, mikä tässä on tullut esille, mutta... Joo, onhan niitä muita paljon, mutta me ollaan niin hyväsydämisiin. Me ajateltiin, että me annetaan Sarille nyt semmoinen pieni mahdollisuus sitten kuitenkin. Että... Ja tässä ja on kaikkea anoreksiaa, bulimaniaa. Meillä on kaikki nämä oireet. Kleptomania. En mitenkään vihjaa kyllä niin. Klepto. Oliko tämä nyt hyvä vaihtoehto sitten ottaa nämä kaksi hullua tähän? Niin. Ja sitten vielä ihan oikeastikin tämä on hirveän mielenkiintoista, koska mä en ole koskaan tehnyt, että Angelika mä tunnen tietysti kursseilta ja me ollaan tavattu, mutta että, ja Kaitsun tunnen, että... Mutta et siis mä en ole koskaan työskennellyt ja Markkua mä en tuntenut ja nyt mä tunnen sen ja se on niin tuskasta jakamaa. Ja luojan kiitos. Mullahan oli tää tilanne, että mä en tuntenut heistä ketään. Ja jos mä olisin tiennyt, niin mä tuskin olisi tässä, mutta onneksi mä en tuntenut. Me ohjaajalla on semmoinen analyysi tästä, että et noin kaksi loppujen lopuksi meni naimisiin. Tässä on ollut kans sitten just näitä juttuja löytämisessä. Se, että Leka on hirveän kielitaitoinen ja pystyy kääntämään, hän käänsi Rappion. Ja hän on käynyt jopa kääntäjäkurssin, hän on ikään kuin valmistunut viralliseksi kääntäjäksi. No, vaikka hän puhuu espanjaa, niin hän ei ole kylläkään kääntänyt tätä seuraavaa juttua, mutta on erinomainen avu ohjaajalle, kun osaa espanjaa. Como si fuera lo obsesivo de vosotros en este momento, que no que hagáis esa separación de texto, él un texto y luego tú toda tu parrafada. Aina iloinen olla, kun suru tulee, anna hänen mennä. 1, 2, 3, 4 Aina iloinen olla, kun suru tulee, anna hänen mennä. 1, 2, 3, 4 Aina iloinen olla. No varmaan ainakin se, että työtä voi aina tehdä. Et eihän tääkään mikään rahasampo kenellekään missään tapauksessa ollut. Mutta minut tää on niinku sillä ainakin työllistänyt, että ei ainakaan ole turhautunut. Ja kaikilla muilla meillä nyt tässä on ihan tarpeeksi. Että Vesa ja Kaitsukin tehnyt tätä niinku omalla vapaa-aikanaan. Mutta nyt me esimerkiksi siihen Espanjaan juttuun sitten kanssa työllistetään kaksi työtöntä näyttelijää. Et sitäkin me tietysti haluttaisiin tulevaisuudessakin tehdä. Et just sellaisia ihmisiä, joille ei ole työtä, että kootaan sellainen pieni ryhmä, jonka kanssa on kiva tehdä. Et sehän meillä on myös ollut niinku tärkeänä, että et meillä on hyvä tehdä yhdessä. No Hilkka, tervetuloa.
Joo, ja me ollaan vaadittu. Joo, me ollaan vaatimalla vaadittu, että kyllä sinä Hilkka, että ajatelkaa nyt, mulla on ollut tää leikkaus. Ja me sanotaan, no kyllä se siitä, että tuut sit kahinalla sohvoilma, tai me tuodaan rullatuolissa, että kyllä sä sit tuut. Siis mä oon vaan kuullut juttuja ja minusta mua kauhistuttaa. Ihan totta. Siis jos mulla on joskus ollut ramppikuume, niin nyt se on. Mä oon ensimmäistä päivää harjoituksessa ja kuullut vaan hurjia juttuja. Mitäs voitte muuta? Eikä se tästä pikkuhiljaa rupee friskaantumaan. Eihän sitä nyt heti tämmösen kauhean uuden osan kanssa tule toimeen, kuten lonkkanivel nyt on. Oh my god! This was great! What? Oh! Ein Kopf? Das ist doch ein Kopf! Mein American Soldier! Oh nein! Oh my god! This is very This is very typical Finnish head. No, no, this is American soldier. I take it. What is American. Peter, I'm sorry, a lovely head. No, lovely. No, don't touch. Don't this touch. Is actually the American hymn. La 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 la. Yes, you see. Don't remember. Deutschland, Deutschland, überall. La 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 la. Mä luulen, että silloin kun on joku tommonen oma ryhmä, niin se antaakin semmoista omaa intoa siihen ja energiaa, että paljon ja enemmän. Ja pakko tehdä. Niin. Se on vähän niin kuin Hilkankin kohdalla, että Hilkka on nyt toista vuotta vai kuinka kauan sä oot nyt ollut eläkkeellä? Joo, kaksi. Et ei sitä niin kuin jos taiteilija jää eläkkeelle, niin ei se... Mun mielestä niin ei se tapahdu sillä, että sä täytät 63 ja rukkaset naulaan. Joo, mä oon kuin Gloria Swanson, että kerta toisensa jälkeen. Vielä kerran. No, no vasemmasko niin, jos on perroja si. Mä mä sanoin, että sinulle mentä, kun mun näkö Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tapahtukoon sinun tahtosi, tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Igual que el ceramista tiene que con el barro hacer algo que sea útil para que contenga agua, nosotros con nuestro cuerpo, con nuestra voz, con nuestras emociones, tenemos que conseguir el máximo de resultado posible. Niin, kun ajattelee just sillä lailla, että tämmöinen tilanne vielä, että tässä on niinku ihmisiä, jotka me ei ole tehty yhdessä töitä ja joita me ei niinku, Sarin mä tunnen hirveän hyvin, mutta Markku en. Ja sitten Adolfo tässä näin, joka tulee vielä eri kulttuurista, että et se oli niinku suoranainen ihme, että me löydettiin heti semmoinen yhteinen kieli. Vaikka jotenkin meillä ei konkreettista ole yhteistä kieltä lainkaan, että on tulkkaus koko ajan. Okay, very exciting. Autolla ajetaan varovasti, ettei kaatuisi kallis lasti. Suoraa tietä, mäkiä on matkan varrella. Das wird doch nichts, ein Moment. Sorry. Halten Sie das hier, okay, jetzt. Mit dem Auto vorwärts. Ah, das ist ja, machen Sie! Mit dem Auto fahren!